myrskyä täällä puidulla pellolla. Mä oon kuvastamassa täällä. Muutama hyvä tilanne ollut. Kaksi kyyhkyä on alhaalla ja kaksi naakkaa ja yksi vaarissa. Kello on lähinnä aamu 10 ja aina vain lentää satunnaisia kyyhkyjä. Että ollaan nyt vielä hetken aikaa. Kattellaan. Tuolla. Joo. Noin. Ammu. Vittu. Sai siipihes. Niin sai. Vittu. Tippu. Ihan hyvää lentua ollut täällä kuvastamassa, pillittelemässä pellolla. On variksen ja kyyhkyn kuvia tuo pellos, niin kaksi naakkaa on tullut, kaksi kyyhkyä ja yksi varis. Ja kyyhkyä on älyttömän hyvin näkynyt täällä. No niin, aamulento ohitte, tultiin kuvastamaan tällaiselle sänkipellolle vasta puitu pelto ja saaliksi kaksi kyyhkyä, kaksi naakkaa ja varis. Ja hyvin oli tilanteita varsinkin kyyhkyjen osalta, mutta sitten meikäläinen vähän päästeli ohitte, ettei kehtää edes sanoa kuinka monta ohilaukosta tuli tän aamun aikana, mutta tuli vähän saalista kumminkin. Kovaa touhua tämä kuvastaminen ja kyyhkyt otti hyvin kuville, isojakin parvia. Kerkiäs joku päivä tulla aamulla.
Tällaista ollaan varis ja haris. Ei ole meikäläistä mistään sokerissa kuulkaas tehty, jotta kaatamalla sataa vettä ja lintua ei näy ja kaikkia siltä väliltä. No kyllä siinä nyt yksi naakka tuli. Kiepsas tuosta kuvilta, mutta muutana jo. Ei oo sitä kyllä oikein näkynyt mitään. Ollaan nyt kuvastamassa variksia ja kyyhkyjä. Yksi varis on tullut saaliiksi ja muutama ohilaukaus. Ja kyyhkyjä on näkynyt muutama, mutta ei ole tästä lentänyt sitten ylitte tai tullut kuville. Jotta. Mutta odotellaan nyt hetki vielä, jos ei rupia satamaan. Varispillinä Samneytin FT3. No niin, sieltä tuli toinen varis. Joo, pääset ihan pian noutaan. No niin, ja sitten malka noutohon. Niin tästä otetaan hetken. Nouda! Hyvää! Jano tyttö! Noni. Tuli illan toinen varis äsken. Toivottavasti nyt ei ilta mene pieleen. Aika synkä pilvet on tulossa tuolta, että varmaan tulo vettä pian niska. No joo, ihan ok. Lento oli loppujen lopuksi, että kaksi varista tuli kuville ja pillille ja hienosti tulikin tuohon kopiksi ja muutama muukin varis yritti, mutta ei ne jäänyt sitten siitä tilanteesta. Ja parit naakat yritti tähän kuville, mutta nekin liika tarkkasilmäisiä oli, niin huomasi ajoissa ja ei tullut ampumahollia sitten oikein kunnollista. Ja valitettavasti yhtäkään kyyhkyä ei tullut. Ja tässä niitä on kumminkin ollut justiin tässä samaisella pellolla. Niin, ainakin 300 oli eilen ehtoolle. En tiedä mihinkä ne on kadonnut. Mutta kerätään kuvat pois ja jatketaan harrastuksia seuraavaan kertaan. No niin, nyt ollaan käveleessä. Tuonne, kello on 4:30 iltapäivällä. Aika pirussa varista ja naakka on ilmassa. Nyt katsella passipaikkaa ja kuvat laittaa. Ja mulla on käytös tuo Samneytin FT3 varispilli ja sitten on haukkapilli käytös. Se toimii keväällä paremmin, mutta kokeillaan sitäkin näin syksyllä.
innolla kokeilemaan, että kuinka käydään tänään. Lähti joku 50 naakkaa ja kymmenkunta varista, kun mä tänne tulin, mutta ne on jonkin kaikonnut nyt. Vähän ne jonnekin huutaa, mutta ei ne ole tulos tänne päinkään. Ja kaukaa on lentänyt kyllä ohitte tuota muutamia naakkoja ja variksia. Ne ei oikeastaan se ollenkaan. Kauanko sitä viittii täällä enää olla? Huomenakin on työpäivä, ettei kovin myöhään viitti olla ja herää vielä töihinkin. Ja nyt jos joku sanoo, että eihän ne varikset tänne tuu, kun mulla ei ole naaman edes mitään, eikä ole hanskoja käsissä, mutta kyllä kuule oli ja on ollut. Nyt mä otin pois, kun ei täällä ole mitään. Ainakin on komia ehto. Kerrankin niin, ettei saada vettä. Tulee ihan kohti. Paikka! Kaksi varista. Paikka, saatana! Paikka! Kaksi varista. No niin. Varis ja haris ja kaksi varista on alahalla. Odotellaan lisää.
Tänne! Tänne! Toto! Hyvä! Niin, aamu on pulukas. Aamusaalis 4 varista ja 1 naakka. Ja variksia lenteli tosi hyvin aluksi, mutta nyt sitten on päivää kohde. Istu! Istu! Päivää kohde tuota. Lento laantunut, niin ajattelin nyt kerätä kuva pois ja... lähteä nyt kotiin. Mutta 4 varista ja 1 naakka, niin... Sehän meni hyvin. Päivä 2. Varismettä. Saa nähdä kuinka tänään lentää, kun mä oon samalla paikalla, millä mä eilenkin olin. Tuli kyllä eilen aamulla aika paljon paukutettua tässä, että voi olla, että varikset nyt karttaa tätä paikkaa, mutta kokeillaan nyt tuota, että onko lento tuulella. Paikka. Louda. Tänne. Nouda! Nouda! Hyvä! Hyvä tyttö, hienosti! No niin, odotetaan lisää. Hyvä! Takaisin. No niin, tänä aamun varisjahdi paketissa. Saaliiksi 2 varista. Malka noutti toisen hienosti, mutta toisen kanssa oli vähän ongelmia. Ei olisi halunnut luovuttaa. Ja. Variksia näkyi aika hyvin, mutta ei kiinnostunut kuvista ja pilliistä. Mutta tuli nyt edes nämä 2 ja eilen tuli 4. Ja näin. Tästä on ihan hyvä jatkaa tuleviin jahteihin. Paikka. Varis tulee. Thank you.
Sivu. No niin, lento ohitte ja saaliksi yksi varis. Keheno lento oli tosi huono. Hei Malka, mä en antanut sulle lupaa. Hei! Malka! Sivu! Sivu! Paikka! Joo, huono lento oli. Ei ollut kuin tää yksi ampumatilanne. Tai no oikeastaan se oli kaksi, mutta siinä aamulla niin se oli vähän omaa mokaa, etten malttanut, mutta tämä tuli hienosti kuville ja hyvältä hollilta sain alhaan. Ja nyt kerätä kuvat pois ja lähtee kotiin lämmittelemään. Pakkasta on varmaan lähemmäs 10 astetta. Ei siinä. Ei siinä mitään. Jatketaan ensi kertaa. Selän taakse tuli teeri. Kova meteliä se mitä. Tähän alueelle, niin pyy vihelti tuossa yhden kerran. Mennään kattoon passi vaikka valmiiksi. Ruvetaan pillittelemään takaisinpäin ja katsotaan vasta-alueella.